Vielä Lauttasaaren alueella avattiin. Mitä tuolla siellä on? Tutki eilisen murtopaikkaa. Mä luulen, että nämä murtautujat tai murtautuja harrastaa parkouria. Parkouria? Parkouria. Oothan sä nähnyt nuoria pomppimassa ja kiipeilemässä? Eikö me sitten Alvarissa kiipeili ja hypi mukaan? No joo. Siis nämä parkourin harrastajat tekee varta vasten sitä. Se kuuluu siihen asiaan. Ja sun mielestä murtautujat harrastaa sitä. Tiedätkö, tällaisen murton on ollut aikaisemmin. Ollaan joskus ratsattu tällainen Alek-niminen kaveri, joka piti varastua pöllitylle kamalle. Tai niin me luultiin. Tyyppi on ilmeisesti aika ovella, kun mitään ei sitten löytynytkään. Siitä saattaisi onnistua tällainen tapaus. Että se taisi huomata meidät. Joo, se vaan kattelee tähän suuntaan. Te kytät ootte kyllä niin läpinäkyviä! Vieläkö sä harrastat parkouria? Taitaa tehdä mieli takas parkourin pariin. En enää. Loukkasin mun polvea kuukausi sit. Tulin alas vähän huonosti. Ootko yhä yhteydessä Alekkiin? Joo. Hiukan. No niin. Okei. Ja hoidat sen homman. Okei, joo. Hoidetaan. Onko selvä? Selvä. No niin. Moi. No niin, pojat. Viimekertaisesta. Sebastian, Jesse pojo ei ole turhaan suitsuttanut sun taitojasi. Sä oot todistanut sun kykys uudelleen ja uudelleen. Mistä tietää, jos tästä tulisi vaikka uuden kauniin uran alku? No hei pojat, mä oon itekin ollut tossa samassa tilanteessa. Seissy ison pomon edessä ja toivonut, että se ottais mut mukaan remmiin. Mä tein kaiken, mitä käskettiin. Ja joskus enemmänkin. Okei, mä myönnän, että homma meni vähän överiksi, mut homma toimi. Mulla on oikeastaan elämässä kaksi sääntöä, jonka mukaan mä elän. Kärsivällisyys silloin, kun sulla ei ole mitään. Ja asenne, kun sulla on kaikki. Ja sehän on vähän niin kuin elämässä ja muissakin bisneksissä, että tärkeintä on kunnioitus. Tämä Alekkuuli on pahoissa vaikeuksissa. Se on tehnyt kaikkea sellaista, missä sun ikäisen pojan ei pitäisi olla mukana. Se osaa olla hyvin manipuloiva ja sillä myös hyvin ikävä pimeä puoli, jonka se kätkee huonosti. Saattaa olla ystävällinen yhtenä hetkenä,
ja toisen on helvetti auki. Päästin sut mukaan ja opetin sulle kaiken. Missä on kunnioitus ja uskollisuus? Sinivuokoille ei kielitä missään olosuhteissa.